No niin, morjesta. Ollaan Jyväskylässä. Ei näytä hirveän hyvältä. Itse asiassa aamulla satanut vielä vähän räntääkin. Saa nähdä mitä tän päivän skedeilyistä tulee. Oikeastaan asfaltti on ihan täysin märkää. Kello on 11.30. Lähdetään silti katselemaan mitä on mahdollista vetää. No niin, reissu on nyt tehty. Tuli aika vähän itse asiassa skeitattua. Jes, sellainen turnee tällä kertaa Jyväskylässä. Katsotaan mitä ensi kerralla. Moikka!